Minä poljen, sinä ohjaat, niin kuin tanssimatka käy. Kallasteen kun pyöräilemme, pilven hattaraa ei näy. Ja täällä ollaan Mustvee kylästä juuri pyöräretkellä kohti Kallasten suuntaan. Tuo Peipsijärvi on tuossa talojen toisella puolella, mutta me lähdetään tuonne ja katsotaan miltä vaikuttaa. On tulossa kuuma päivä. Eli täällä me pyöräretkellä mennään Mamen kanssa. Joskus 1600-luvulla niin vanhauskoiset eivät suostuneet uuteen uskon määrittelyyn ja pakenivat vainoa tänne Peipsijärven länsipuolelle ja näille maisemille, ja niitä vanhauskovaisia tai vanhavenäläisiä taidetaan vielä sanoa ainakin Suomessa, niin niitä on sitten täällä edelleen. Ja nyt me olemme Mustveen kalmistussa eli hautausmaalla ja täällä näkyy, niissä on toi 8 päätyä niin sanotusti, eli niissä on 2 ristiä ja 1 poikki, tai vaakatasossa ja 1 poikki, että Peipsijärvi, Aava, meri siellä. Ja matkalla Kallasteen. 18 minutes 31 seconds. Lap speed 16.1. Total 10 kilometers. 42 minutes 13 seconds. Heart rate 97 beats per minute. No niin, siinä kuultiinkin väliaikatiedotus sopivasti, eli 10 kilsaa ollaan tultu ja vielä on joku runsas 15 matkaa Kallasteen. Onneksi on tuo pilvipeitto tuossa, nimittäin lämpöä on jo kuitenkin joku 22. Niin ei tarvitse ihan paahteessa mennä. Peipsijärven rantaa, vanha Tartun maantietä etelään. Joku pikkukylä matkalla Kallasteen. Tässä näin. Mitähän täällä on myynnissä? Yleensä on maasikasta ja kurkkua ja tämmöstä. Tere! Siihenkin voi pysähtyä tullessa sitten, joo. Ei, ne laitteli vasta, kello varmaan 9:30. Näin me saavumme tänne Tarton maakuntaan, Peipsien äärelle. Ja on ihana kesäpäivä, tai aamupäivä. Matkaa vielä 15 kilometriä Kallasteen. Tässähän olisikin Peipsijärven rannassa. Täällä on kivoja tämmöisiä lomakyliä tuossa äsken, niin kuin näilläkin kohdilla, mihin pääsee omilla vaunuillaan ja asuntoautoillaan tähän ihan rannan viereen. PO-pollarit pysäytti meidät äsken ja väitti, että mä liian raivokkaasti valokuvaan tuolla toisella puolella kaistaa mamman menoa. Ja kehotti päättäväisesti ja tiukkaan sävyyn minua pysyttelemään tällä omalla puolella. No, koitetaan. Päästiinhän me perille. Kallasten keskunta on rempassa, niin kuin äänestä kuuluu. Hieno siitä varmasti tulee, ainakin paikka on mitä upein tässä. Tää on tää Peipsijärven rantaa ja täällä on näitä. Mutta eihän täällä kuule omia ajatuksiaan. Mä menen tsekkaan mihin mennään seuraavaksi. Näin me täällä Kallastessa mennään ja tässä rannolta mennään. Tuossa näkyy Peipsijärvi ja ihmisten talojen välissä. Etsitään kivaa paikkaa mennä ottaa pienet virvoitusjuopot. Wow. Joo. Eli ne vanhavenäläiset, kun aikanaan sitten tänne tulivat ja asettuivat, täällä on jossain nähtävissä rivissä niitä taloja. Tuolla näyttäisi olevan vähän sen näköistä.
Oo. Näin, meillä on takana semmonen 50 kilometriä suurin piirtein, eli käytiin siellä Kallastessa ja nyt lähestytään Mustveetä, eli takaisin Peipsijärven rantaa, joka näkyy siellä. Ja tästä on semmonen vajaa 10 kilsaa vielä Mustveehen ja kyllä on hieno on reitti, täytyy sanoa tässä, kun mennään. Siinä on kansantalo tai joku semmonen ja Ame painaa menemään hienosti. Nyt se näyttää kyllä kahta mulla. Niinkö? Aina kun se ei hätää. Tää on oikein lomaparakissa. Eikö se oo? Oo. Aika hienoja paikkoja olla kyllä lomilla, joo. Tämmöiset hienot paikat. Mä voin sanoa, että sillä akussa pari palkkia enää 5 jäljellä, että mulla kyllä näyttää 4 palkkia, että en tiedä. Tuolla oli laululava. Näitkö, siellä oli laululava? Joo. Jokevamaa. Jokevamaa on se. Joo, on kyllä oikea paikka.